mikä on vielä niin kuin vaiheessa, niin siihen saattaa tulla sitten jotain muuta lääkkeitä. Mutta tällä hetkellä mulla on siis aikamoinen koktaili. Ja jotkut lääkkeet, tai sanotaan näin, että kyllä ne lääkkeet on niin kuin tehonnut. Mä en tiedä tietysti minkälaista se olisi niin kuin ilman niitä lääkkeitä. Että sen puolesta ei ole niin kuin valittamista, etteikö ne tehoaisi. Mutta aloitetaan nyt vaikka noista masennuslääkkeistä. Monestihan sanotaan, että kaksisuuntaisen mielialahäiriön ei saisi antaa masennuslääkkeitä, koska se provosoi maniaa. Mutta mulla on tämä kaksisuuntainen mielialahäiriö sellainen, että mulla ei juurikaan niitä manioita tai mun tapauksessani hypomanioita tule. Eli mulla on peräti 2 masennuslääkettä. Mulla on semmoinen kuin Voxra, eli bupropion, kun sitä menee 300 milligrammaa, eli 2 tablettia aamuisin. Ja sitten toinen masennuslääke, mikä mulla menee, on Brintellix, 10 milligrammaa. Tätä Voxraa mulla joskus, kun mä olin pois Suomesta, asuin Etelä-Afrikassa, niin siellä oli erilainen systeemi sen puolesta, että mikä oli se maksimiannos. Niin mulle annettiin Voxraa 600 milligrammaa. Suomessa ei saa antaa, 300 on se maksimi. Eli se 300 on se, mitä mä otan. Sitä Voxraahan käytetään niin kuin myöskin esimerkiksi tupakasta vierottautumiseen ja mihinkään muuhun sitä nyt käytetään, mutta että se on myöskin tämmöinen niin kuin masennuslääke. No sitten mielialan tasaaja on Lamotrigine, eli Lamictal, ja sitä menee tällä hetkellä 150 milligrammaa. Ja sitä meni 200 milligrammaa, mutta se itse asiassa nostettiin 250 milligrammaa, mutta sitten mulla tuli niin kovia pääkipuja, että mä itse oma-aloitteisesti laskin sitä 150 milligrammaa, mitä ei tietenkään niin kuin missään nimessä saisi tehdä, että lähtee itse säätelemään niiden lääkkeiden kanssa. No siitä sitten alkoikin tämä tämänhetkinen tai tämä viimeisin masennusjakso, kun mä sitä Lamictalia rupesin säätämään itsekseni. Mutta joka tapauksessa me ollaan mun lääkärin kanssa nyt päädytty siihen, että pidetään se siinä 150 milligrammassa nyt toistaiseksi. No sit mulla on psykoosilääke, tämmönen kuin Abilify tai Aripiprazole, ja sitä menee 30 milligrammaa. Sitä meni 15 milligrammaa niin kuin vuosikausia, mutta sitten kun mulla tuli tuossa keväällä semmoinen kunnon psykoottinen episodi, niin se nostettiin 30 milligrammaan. Ja tuo Lamictal on nyt semmoinen, Abilify on nyt semmoinen, joka mahdollisesti puretaan pois kokonaan sitten, kun mä pääsen sinne psykoosityöryhmään. Ja siellä aloitetaan sitten mahdollisesti joku ihan uusi psykoosilääke. Sitten mulla on kilpirauhasen vajaatoimintaa, eli tyroksiinia menee. Mä en muista sitä annostusta, mikä se nyt on. 1 tabletti aamuisin plus puolitoista tablettia menee sitten 3 kertaa viikossa, mutta en muista niitä milligrammamääriä, mutta joka tapauksessa tyroksiina menee kanssa. Sitten mulla on vielä näitä tarvittavia. Eli illalla mä en saa nukutuksi ilman iltalääkkeitä tai yölääkkeitä. Ja siinä käytetään ketipinoria. Mä saan itse vähän niin kuin oman voinnin tai oman vireystilan mukaan niitä sitten säädellään, eli 25 milligrammasta 100 milligrammaan, eli 1-4 tablettia. Niin kuin voin itse vapaasti valita, että mikä se niistä sitten on. Yleensä se 50 riittää, eli 2 tablettia. No sitten mulla on vielä tarvittavissa Tenox, eli Tenox on niin kuin unilääke, jota voi ottaa sitten 1-2 tablettia, eli 10-20 milligrammaa. Ja sitten on niin kuin näihin ahdistuskohtauksiin, mitä mulle tulee aika useasti, niin käytetään Medipamia 5 milligrammaa, sitä saa ottaa 2 tablettia päivässä. Ja sitten kaiken tämän kruunaa vielä se, että kun mulla on näitä lääkkeitä näin paljon,
niin välillä sitten tulee tosi levottomat jalat. Ja ne ihmiset, joilla on levottomat jalat joskus ollut ja tietää, että siinä on niin kuin ihan oikeasti, se on ihan lääketieteellinen termi, että ei puhuta nyt mistään niin kuin pikkusesta levottomuudesta, vaan semmoisesta levottomuudesta, että sä et kerta kaikkiaan pysty nukkumaan. Niin tällaiseen mulle on annettu semmoinen lääke kuin Pramipexole, jota käytetään niin kuin itse asiassa Parkinsonin taudin hoitoon, mutta sitä voidaan käyttää myös levottomien jalkojen hoitoon. Eli tämmöinen vinkki, jos teille tulee vaikka olanzapinista tai jostain niin kuin mulle tulee, kun sitäkin käytettiin jossain vaiheessa, niin tuli todella levottomat jalat. Niin Pramipexole oli semmoinen, mikä pelasti sen yön sitten, että sitten mä sain nukuttua sen avulla. Tämä uusin lääke, mitä mulla kokeiltiin, on Ziprasidon, ja se aiheutti sen, että mulle tuli niin kuin ihan valtava tämmöinen tärinä päälle. Mutta se tärinä, nyt tämä Ziprasidon on purettu, on siis psykoosilääke myöskin, mutta mä epäilen, että siitä Abilifysta, eli Aripripasolesta, kun se on se 30 milligrammaa, että siitäkin tulee tätä vapinaa, koska tämä on oikeasti todella kiusallista, kun mä en pysty tavallaan niin kuin pitämään mitään käsissäni. Mun jalat vatkaa, kädet vatkaa, kirjoittaminen on vaikeeta, minkään asioiden kädessä pitäminen on vaikeeta. Siitä mä aion kyllä niin kuin keskustella sitten tavallaan mun hoitavan tahon kanssa, että mitä ton Abilifyn kanssa tehdään, jos se siitä johtuu. Mutta sitähän nyt ollaan joka tapauksessa todennäköisesti purkamassa. Niin se varmaan sitten siitä helpottaa. Mutta mulla on siis melkoinen koktaili näitä lääkkeitä. Eli 2 masennuslääkettä, mielialan tasaaja, 2 eri psykoosilääkettä, tyroksiinia, sitten on nämä tarvittavat unilääkkeet, ahdistuslääkkeet ja sitten on vielä tämä lääke levottomiin jalkoihin. Ja sitten mulla on vielä migreeniä tämän kaiken lisäksi, eli siihen on sitten oma lääkitys. Jossain vaiheessa käytin myöskin tämmöistä niin kuin estolääkitystä, mikä oli verenpainelääke, mutta mä totesin, että siitä ei ollut kauheasti mitään apua, että mä en nyt sitä ole käyttänyt. Mutta joka tapauksessa semmoinen pieni niin kuin tämmöinen kourallinen lääkkeitä menee joka aamu ja illalla sitten vähän vähemmän. Että onhan se aikamoista, niin kuin sitä miettii sitten, että välillä, että onko mä oikeasti näin sairas, että mun tarvii ottaa kaikki nämä lääkkeet. Ja välillä sitten kun menee niin kuin paremmin, on semmoinen parempi jakso, niin tulee semmoinen olo, että mä en ota yhtään näistä lääkkeistä, että mä lopetan kaikki seinään kuin seinään, että mä en tarvi mitään näistä, mutta sen nyt sitten tietää kyllä, että mikä siitä seuraa, että se on ihan 100% varmuudella se vointi lähtee romahtamaan siitä ja sitten sitten ollaankin taas siellä osastolla, missä nyt ollaan oltu jo todella monta kertaa. Näiden lääkkeiden lisäksi mulla siis on se ECT-hoito, eli se sähköhoito. Ja sehän on ollut semmoinen niin kuin pelastava enkeli, eli se on auttanut kyllä tosi paljon se ECT niin kuin tukemaan tätä lääkitystä. Mutta jos sulla on vastaavanlainen lääkitys tai ei vastaavanlainen, mutta niin kuin yhtä paljon lääkkeitä, niin heittäkää taas tuonne kommenttikenttään jotain kommenttia siitä. Musta olisi mielenkiintoista tietää, että onko ihmisillä oikeasti näin paljon lääkkeitä kuin mulla on. Ja jos on, niin mihin vaivaan, kun tuntuu, että tämä oma koktailini on niin laaja, että että oikeasti niin kuin itseäkin välillä hirvittää. Mutta joka tapauksessa, tässä oli näistä mun lääkkeistä, niin mä voin puhua noiden lääkkeiden sivuvaikutuksista sitten taas toisella videolla. Vähän erilaisista asioista, muustakin kuin käsien vapinoista ja muista painon noususta ja tämän tyyppisistä asioista. Mutta tässä oli tämä lääkelista ja toivottavasti tästä oli teille jotakin apua. Palataan taas asiaan, kun sitä tulee. Moro!